Numerot ensin, Numbers First-blogin vieraana on tänään Jari Parantainen. Jarin erikoisalana on asiantuntijapalveluiden ja huipputekniikan tuotteistaminen. Myös palveluiden hinnoittelu on usein tärkeä osa tuotteistusprojektia. Jarilla on asiakkaina yli 300 yritystä. Hän on tehnyt yli 200 tuotteistusprojektia ja hän on myöskin Suomen eniten myynyt tuotteistuskirjailija. Tervetuloa mukaan blogiin. Jari Parantainen, hienoa, että pääsit mukaan Numbers First, numerot ensin blogiin. Mä oon ollut sun fani monta vuotta ja olen myöskin lukenut paljon sun kirjoja. Ja mulla on kirjahyllyssä muutama kirja, jota mä aina välillä nappaan, kun mä tarvin. Mutta kerropa itse oma taustasi lyhyesti ja myöskin miten sä tällä hetkellä toimit asiakkaiden kanssa. Joo, mä oon tämmönen espoolainen yksinyrittäjä ja aikoinaan tuossa vuosituhannen vaihteessa olin vetämässä startuppia pääomasijoittajan palkkarenkinä ja yritin löytää silloin tuotteista ja meidän avuksi, kun meidän asiakkaat oli tuolla Kaliforniassa ohjelmistoyritystä, siis pyöritimme ja enhän mä löytänyt täältä Suomesta apua mistään. Ja me ajateltiin, että ei me nyt voida sinne rapakon taakse lähteä sillä tavalla takki auki ja jonkun kotikutosen himmelin kanssa, että nehän nyt heittää meidät niskapersotteella ulos sieltä saman tien. Ja kun ei me oikein löydetty mistään apua, niin me jouduttiin sitten itse tuotteistamaan se paketti ja siitähän tuli aika hyvä. Suomen ohjelmistoteollisuus antoi siitä sitten vuoden tuotteistuksen palkinnonkin ja kun mulla se pesti siinä sitten päättyi jonkin aikaa myöhemmin, palkkasin siihen seuraajan ja lähdin sitten jatkamaan eteenpäin, niin mä ajattelin, että tässähän on semmoinen homma, jota voisi vähän katsoa, että löytyisikö tästä töitä enemmänkin, kun ei ainakaan näitä tarjontaa mistään löytyvän. Ja sillä tiellä mä nyt oon, että tässä on nyt 18 vuotta tullut tätä tehtyä, tätä tuotteistustouhua. Tyypillisesti ne on suomalaisia yhtiöitä kuitenkin, jonka kanssa sä toimit. Ja mä katson, että sä oot 9 kirjaa kirjoittanut. Ja joo, osa näistä, osa on näistä todella niin kuin monen yrityksen hyllyssä. Ja sieltä aina sitten napataan tietoja. Tää tuotteistaminen, tuotteistamiskouluttaminen ja koko tämä tuotteistaminen, miten se sun mielestä sopii tällaiselle kasvuyritykselle? Rahat on aina tiukassa ja pitäisi miettiä, että palkataanko koodari vai myyjä vai... Ja sit sä tuut siihen ja sanot, että tuotteistamiseen pitäisi panostaa. Miksi? Mielestäni vähän semmoinen sama asia, jos sanoisi, että ei meillä ole rahaa tuotekehitykseen. Että se, kun se ei ole tuotteistettu se paketti, niin se tuotekehitys on jäänyt kesken. Että siitä ei ole tullut... Siitä ei ole tullut välttämättä helposti ostettavaa. Mun mielestä se tuotteistamisen määritelmä on se, että se on helposti ostettava se kokonaisuus, mitä nyt ollaankin myymässä. No niin Jari, nyt meillä on tässä sitten tämmöinen kasvuyritys, joka tähtää kansainvälisille markkinoille ja into on kova ja kovasti on koodattu, kun tämä on tämmöinen B2B SaaS-tuote ja tuotteesta me puhutaan, mutta me ei ehkä ihan vielä olla ainakaan sun termein tuotteistamisen maailmassa ihan lopussa ainakaan. Eli sulla on semmoinen kuin tuotteistajan tiekartta. Mitkä ne vaiheet sun mielestä on tuotteistamisessa ja miten sä itse koet, että mistä vaiheesta kannattaa lähteä ja mihin se sitten päätyy? Mun mielestä on kaksi oleellista vaihetta ensi vaiheessa. Toinen on lupausvaihe ja toinen on lunastusvaihe. Se lupausvaihe tarkoittaa mun mielestä käytännössä niitä myynnin ja markkinoinnin osuuksia, jotka täytyy olla kunnossa, että se asiakas voisi ostaa. Ja sen jälkeen, kun se on tehty, niin sitten voidaan miettiä, että miten me lunastetaan se meidän lupaus. Ja siinä täytyy sitten pohtia sitä, että mitä kaikkea täytyy tehdä sitten, kun asiakasparka on mennyt tilaamaan. Ihan niin kuin alkaen siitä vaikkapa, että olisi ihan hyvä, että asiakkaalle aina lähtisi tämmöinen kiitoksia tilauksesta viesti ihan ensimmäisenä. Ja sitten mitä kaikkea sen jälkeen alkaa tapahtuakaan. Tämä tuotteistamisen niin kuin lähtötilanne. Otetaan nyt tässä mun esimerkissä, kun meillä on tämmöinen ohjelmisto. Näitähän on palvelutuotteita, ohjelmisto ja sitten on ihan kovan tavaran tuotteita. Eroaako tämä tuotteistaminen kovasti siitä niin kuin tämän mallinnuksen osalta, että onko tämä nyt sitten pehmeää vai kovaa vai palvelua vai softaa vai hardista? No se on sillä lailla ihan oikea kysymys, että kauhean usein ihmiset koulutuksessa aina sanoo, että tämä varmaan koskee jotain palveluhommia, kun tuotteistaminen on kuitenkin palvelubisneksestä ehkä se termi lähtöisin.
Mutta kyllä mä aina sitä yritän selittää, että ihan sama, että onko kyseessä jotkut laitteet tai ohjelmistot tai palvelut tai niiden yhdistelmä. Että ei nämä periaatteet siitä miksikään muutu. Ihan yhtä lailla me etsitään semmoista päättäjän ymmärrettävää kokonaisuutta ensimmäisessä vaiheessa. Ja se nyt on ihan sama, mistä se koostuu sitten se kokonaisuus. Sun termeissä aina tulee tämmöinen kuin törkeä lupaus ja sitten tietysti lunastuskin. Kerropa, mitä tämä törkeä lupaus tarkoittaa niin kuin käytännössä? Mitä se voisi olla esimerkkinä? Tai... Kyllähän se sillä tarkoittaa jotain sellaista tömäkkää lupausta, josta se asiakas sanoo sitä oho, että jos tuon pystytte toteuttamaan, niin mä syön kyllä hattuni tässä. Ja tarkoitus tietysti silloin se, että kun tässä on aikamoinen kohina ja älämölö koko ajan jokaisen päättäjän ympärillä, niin jotenkinhan meidän pitäisi sieltä erottua. Ja ihmiset on jotenkin unohtanut, että kaikki bisnes perustuu siihen, että asiakkaalla on ongelma ja sitten me luvataan se ratkaista. No niin, Jari, nyt meillä on lupaus ja se on vielä aika kova lupaus. 10 kertaa nopeammin kuin kukaan kilpailija me toimitetaan tämä tuote tai meillä on merkittävä eroavaisuus. Nyt olisi aika sitten lunastaa. Varmaankin voisin kuvitella, että ennen kuin tätä lupausta annetaan, niin olisi tietysti hyvä selvittää, että meillä on edellytykset tähän lunastukseen vai miten tämä lunastus tehdään. Niin, kyllähän se näin tietysti on, mutta jos mä nyt tyypillistä asiantuntijaa tässä katselen, niin hänhän pohtii sitä puolta ihan liikaa. Että eihän se ole se toimitusvaihe mikään ongelma, jos me ei saada koskaan sitä lupausta läpi. Ei meillä ole mitään murhetta tässä, että mitä me toimiteltaisiin. Ja sitten se toimitusvaihe toisaalta, niin sehän on hirveän paljon samaa kuin vaikka nykyään Liinin nimellä kutsutaan. Että me poistetaan siitä toimitusprosessista kaikki hukka ja toisaalta koitetaan saada se sillä tavalla monistumaan se vaihe. Että siellä se nyt riippuu ihan jokaisen asiantuntijan biorytmeistä, että miten tämä homma onnistuu. Vakioidaan sitä. Oikeastaan sun viestissä useasti on sitten, että jos ei me päästä lunastamaan, niin nämä muutkin asiat on aika turhia. Eli se lupaus on sen verran törkeä, että se johtaa siihen lunastamiseen ja sitten vaikka sitten vähän paikkaillaan. Ja sitten sen paikkailun myötä opitaan seuraavan kerran tekemään se vielä paremmin. Ja pitääkö tämä niin kuin mallina paikkansa sun ajatuksena sun? Joo, sillä tavalla, että jos nyt ajattelet taas, jos mä nyt toki yleistä tässä, mutta jos nyt semmoinen tyypillinen asiantuntija tässä nyt otetaan, niin hänhän on kauhean usein perfektionisti ja se taas johtaa siihen, että et ei oikein voi luvata mitään, koska siinä olisi kauheat riskit heti. Ja jos se tavoitteena on, että me ei koskaan epäonnistuta siellä asiakkaan luona, niin sitten meillä ei kyllä mitään riskiäkään siinä hommassa otettu. Ei sekään voi olla se tapa, että meidän pitää mennä riskillä ja jos se riski toteutuu, sitten meillä on mietitty siihen hyvitysvaihe tai hyvityspaketti. No niin, Jari, mä sain nyt tiukan budjetoinnin kautta sitten läpi tämän tuotteistamisprojektin tähän kasvuyritykseen. Me ollaan panostettu tuotekehitykseen ja meidän mielestä on tärkeää saada se tuote myöskin sitten kansainväliselle markkinoille niin, että se kelpaa mahdollisimman monelle ja se on hallittavissa ja ylläpidettävissä. Mutta me tehdään tämä projekti sun kanssa nyt sitten tästä eteenpäin, mutta kerropa vähän, että mitä se sisältää ja miten se käytännössä toimii. No kyllähän semmoinen tyypillinen projekti, 80-90% se on ensinnäkin lupausvaihe asia. Eli me lähdetään aina käytännössä tekemään myyntiesitystä. Ja ei nyt sen takia, että maailma nyt kaipaisi vielä yhtä PowerPointia lisää, mutta niitä nyt on muutenkin liikaa, mutta ajatuksena vain se, että jonnekinhan meidän täytyy se meidän myyntipuheen koreografia dokumentoida. Ja mulla on semmoinen 10-sivuisen myyntiesityksen formaatti, josta me aina aloitetaan, joka on vaikea tehdä hyvin. Ja sitten, miten se etenee? Myyntiesitys on tehty. Sopiiko tämä kaikkeen? Sopiiko tämä semmoiseenkin tuotteeseen, jota myydään, vaikka B2B SaaS, joka myydään niin kuin verkossa ja niin päin pois? No. Jos sitä joku päättäjä ostaa, niin kyllä. Aina me, ja vaikka se olisi kuinka semmoinen tuote, siis niin kuin mä sanoin itse asiassa aina asiakkaalle, että en mä odota, että he menee näyttämään sitä PowerPointia välttämättä kenellekään.
Mutta se on, se tehdään itselle. Se me tehdään se ensisijaisesti itselle. Ei sillä, etteikö sitä kaikki voisi sitten käyttää tarvittaessa, mutta jos nyt vaikka tuote on ihan pelkästään netissä myytävä ohjelmisto, niin missä sä nyt niitä myyntiesityksiä käyt esittelemässä? Kyllä. Ja sä oot korostanut ainakin kirjoissa useasti sitä, että pitää myöskin tehdä tämä sisäinen myyntityö, että talon sisällä ihmiset ymmärtää, mitä ollaan myymässä, mitkä on ne arvot, millä sitä myydään, ja onko tämä osittain siihen myöskin sitten? Kyllä se siihen liittyy, että tuossa hyvin usein näen sen, että tämän tuotteistuksen tekeminen asiakkaita varten vie ehkä viidesosan siitä ajasta, mitä se sisäinen myynti vie. Että me saadaan oma porukka mukaan. Ja tämä koskee hyvin pieniäkin yrityksiä. Mä oon nähnyt tämmöisiä kommunikaatiokatkoksia kahdenkin hengen yrityksessä. Kyllä, kyllä. Ja kaikesta siitä eteenpäin. Että. Tässä nyt, kun me puhuttiin tästä lupauksesta ja lunastuksesta, niin tähän liittyy sitten myöskin se jatko, kun on saatu se asiakkaalle toimitettua, niin ylläpito ja muut. Ja varsinkin ohjelmistopuolella, niin jos ei sitä tuotteistamista ole mietitty, niin niistä tulee todellisia kivipalloja jalkaa, jos näin voi sanoa, jos ne jokainen asiakas on erikseen niin kuin toimitettu ja se ei olekaan tuote, vaan se on niin kuin asiakaskohtainen projekti. Oletko sä näihin törmännyt useasti näissä hankkeissa? Joo, onhan niitä tullut vastaan sitten, jos vähän pidemmälle mennyt tämmöinen bisnes tulee vastaan. Siellähän saattaa olla, että siellä on 1000 erilaista sopimusta eri asiakkaiden kanssa. Ei ole yhtään samanlaista, mikä olisi edellinen. Sehän on ihan epätoivoinen sotku sellainen tilanne. Kyllä, ja jos me saadaan koko henkilökunta ymmärtämään sen tuotteen, niin kuin hyvät ominaisuudet ja ne asiat, millä se ratkaisee niitä asiakkaan ongelmia, niin se ilmeisesti helpottaa sitten sen tuotteen myymistä, kun kaikki ymmärtää sen. Vai ymmärsinkö oikein? Niin, kyllähän se kiusa on nähty, että siellä tuotekehityksessä ei oikeasti ymmärretä, miksi me teemme semmoista tuotetta, kun me teemme. Ja kun se tuotteistus on tehty kunnolla, niin se usein valkenee sitten heillekin. No niin, eli nyt on projekti lähtenyt liikkeelle tuotteistamisessa ja meille tuli ihan ensimmäiseksi tämä asiakkaan ongelma, että ollaanko me oikeasti ratkaisemassa todellista ongelmaa. Mites tämä tuotteistamisessa, niin kuin, miten tätä niin kuin tarkastellaan tuotteistamisen kannalta? No ensinnäkin, mähän kauhean usein patistelen niitä omia asiakkaitani tuotteistamaan ensimmäiseksi kartoituksen. Siis vaikka olisi kuinka kyllästynyt siihen itse, että maailma on täynnä kaiken maailman kartoittajia, niin jollain tavallahan se kannattaisi käydä sille asiakkaalle hieromassa naamaan, että hänellä on oikeasti ongelma, joka on rahan arvoinen. Tai sen ratkaisu olisi rahan arvoinen. Et siitä voisi nyt ainakin lähteä tosi usein. Siitä lähdetään, joo. No, kun me löydetään se ongelma, niin tämä product market fit, eli tämä ratkaisu sitten tähän ongelmaan, niin pitääkö se olla jo takataskussa vai voiko sitä vielä sitten, kun menee kotiin, niin vähän hinkata, että kun me todellinen ongelma nyt löydettiin, niin sitten me vähän tuunataan sitä meidän tarinaa vielä, vai kuinka se sun mielestä menee? Varmaan firman strategiapäätös, mutta kyllä nyt ihan tyypillistä on, että kun hyvä palveluformaatti on mietitty ja toimitusformaatti, niin kyllä se nyt pystyy pureksimaan erilaisia tilanteita. Ei se ole sillä lailla, että meidän pitäisi nyt vaan järpäästi jotain yhtä ainoata tässä jahdata. Entäs tämä markkinan koko? Onko tässä tuotteistamisprojektissa, arvioitteko se tätä markkinan kokoa myöskin? Vai onko se osa tätä kartoitusjuttua? Miten sen näet tässä teidän hankkeessa? Vai onko se joku muu, joka tekee sitten sitä? Se on aika harvoin meillä tässä puheenaiheena, mutta totta kai me nyt mietitään sitä. Siis kyllä mä nyt pelkään sitä, jos joku sanoo, että jos me myydään prosentille kiinalaisista, niin silloin mä tiedän, että tässä on mitään realismia tässä hommassa. Tietenkin. Mutta että me nyt tietysti voidaan ihan semmoistakaan juttua ottaa, joka on taas pelkästään yhden asiakkaan ongelma. Että täytyy olla ainakin semmoinen kuvitelma, että se on sitten toistettavissa myös muualla. Tämä tuotteistaminen helpottaa sitä toistettavuutta. Kun me ollaan sitä mietitty vähän pitemmälle, niin sitten se toistettavuuskin on helpompaa. Niin, kyllä siinä aika usein asiantuntijat toteavat, että,
voi että kun olisi tehty tämä jo aikoja sitten, niin olisi ollut elämä paljon helpompaa. Mites me sitten tehdään tämmöinen hittituote? Sulla on ollut aina täällä mukana, että tästä tulee nyt semmoinen läpimurto. Tämä pelipuolellahan ne on, se menee niin kuin monen iteraatio ja harjoituksen kautta. Mä en sitä pelipuolta itse niin hyvin tunne, mutta tiedän, että näin mennään. Miten me tehdään tällainen hittituote? Mikä on sun mielestä se läpimurron niin kuin edellytykset? Se ainakin lähtee siitä liikkeelle, että sen ongelman pitäisi olla kauhean kirkas, että se asiakas tunnistaa itsensä, kun me mennään kertomaan, että tavalla tai toisella, että tämmöistä ongelmaa me ratkotaan. Jos sitä ei ole, niin sitten ei oikein mitään tehtävissä. Mutta totta kai siinä on siinä hittituotteessa moni tämmöisiä, mitä nyt jälkikäteen on sitten katsonut, että rahaakin on tehty, niin sillä on monia tämmöisiä tyypillisiä piirteitä. No se törkeä lupaus on yksi. Usein on silloin hyvä takuu, se auttaa. Sitten hirveän selkeä hinta ja nopea toimitus. Tarkoittaako sitä, että se on myöskin helppo ostaa sitten? Niin, sitähän aina pohditaan, että se, kun mä sanoin, että helppo ostettavuus olisi tärkeää, niin ihmiset sanoo, että no, eikö se helppo myytävyys olisi tärkeää. Mutta kyllä mun mielestä se nyt tulee vähän niin päin, että myyjähän sitten menee vaikka 1000 mutkalle, että asiakkaalla olisi helppoa. Että se on nyt kuitenkin ensisijaisesti se juttu. Toki nämä nyt kulkee usein käsi kädessä. Joo. Täytyy sanoa, että nyt tässä koronan aikana, kun on enemmän, mäkin olen tehnyt ostoja verkossa ja niin päin pois, niin sielläkin on eroja. Jotkut on todella helppoja. Ne jotenkin tuntuu, että on liiankin helppoa, että kun suunnilleen vähän klikkaat paria kohtaa, niin se on kohta tuossa ovella se tuote ja niin päin pois. Se on tehty äärimmäisen helpoksi ja äärimmäisen yksinkertaiseksi ja pitää vähän ihaillakin sitten, että kuinka se oikeasti on niin kuin toimii. Tuotteen palvelun nimi, onko tämä, kun tahansa puhuit siitä myyntiesitteestä ja muuta, niin oletteko te joutunut tätä hieromaan näissä projekteissa? Melkein joka projektissa. Tosi nyt viime aikoina on kyllä tullut pari sellaista hanketta vastaan, jossa se nimi on ollut selvä heti, se on harvinaista. Mutta nämähän on joskus ihan loputtomia. Nimihän liittyy kaikilla ihmisillä joku mielipide ja se on vähän niin kuin lempiväristä väittelisi, että mikä. No, prosessista vielä, kuinka kauan tämä tuotteistamisprojekti kestää tyypillisesti? Otetaan tämmöinen kasvuyritys, meitä on vaikka 10 henkilöä ja me ollaan tässä koodattu jo vuoden pari ja meillä on ensimmäinen pilottiasiakas tässä jo, ollaan kokeiltu sitä, että tämä vehje nyt toimii tai tämä softa toimii, niin minkä verran aikaa sun mielestä sitten menisi tällaisen tuotteistamisen tekemiseen? Esimerkkinä vaan. Kyllähän se, jos se suurpaineprojektina tehdään, niin se vaikka lupausvaihe, niin se on viikossa tehty. Ja toinen viikko siihen, että lunastusvaihe on tehty. Eli kyllä se periaatteessa 10. työpäivässä teet perushommat. No Jari, tässä on semmoinen ongelma ollut monessa meidän kasvuyrityksissä, että me yritetään saada tästä tuotteesta ihan viimeisen päälle valmis. Ja vedetään ne viimeisetkin niin kuin silaukset siihen, ennen kuin me uskalletaan lähteä sitä esittämään asiakkaille. Mä uskaltaisin sanoa, että tämä on pieni ongelma Suomessa aika monessa yhtiössä. Ja onko se pieni tai suuri ongelma? Mikä sun näkemys ja kokemus on tästä? Se on suuri ongelma. Se on hyvin tyypillistä, että siellä mun asiakasyrityksessä on 2 vuotta ensin hinkattu sitä täydellistä siinä vaiheessa, kun mut hälytetään paikalle. Ja se on muuten käynyt ilmi siinä sitten jossain vaiheessa vihdoin, että eihän se edes ole siitä teknisestä osasta kiinnittää koko homma, vaan että meidän pitäisi ensin käydä kertomassa sille asiakkaalle, että mitä hyötyä tästä hommasta on hänelle. Ja vasta sen jälkeen tulee se, että ihmetellään ylipäätään mitään teknistä osuutta koko asiasta. Ja tässä erotaan aika reilusti esimerkiksi amerikkalaisesta tai jopa keskieurooppalaisesta käytännöstä, että Keski-Euroopassa Hollannissa, niin suunnilleen slaidit valmiina ja sitten jo mennään asiakkaalle esittämään ja asiakkaan kanssa sitten vielä pikkasen hinkataan sitä lopputulemaa ja sitten lähdetään tekemään. Ja yritetään saada kauppakin, vaikka ei ole vielä oikeasti tuotetta ja että kyllä me tämä tehdään. Ja sä kannustat niin kuin tämän tyyppiseen malliin itse myöskin, että mahdollisimman aikaisesti asiakkaan kanssa. Joo, totta kai. Siis aikanaan kun itsekin olin ohjelmistoyrittäjä, niin kaikki suurimmat kaupat tehtiin sillä tavalla, että ei meillä ollut mitään. Siis kerta kaikkiaan mitään. Ja mä sanoinkin se asiakkaalle, että ei meillä ole riviäkään koodia tässä kasassa. Ja tilauskainalossa sitten tuotekehityksestä, kattokaa mitä te rupeatte nyt tekemään seuraavaksi. Ja
tässä niin kuin mä ainakin kannustan ja varmaan niin kuin sunkin suusta tuli aika selkeästi, että asiakkaalle mahdollisimman nopeasti ja sieltä palautetta ja sitä kautta saadaan niin kuin se tuote vielä paremmaksi. Ja aina voi korjata, koska koskaan ei se ole täydellinen kuitenkaan. Ja ohjelmistotuotteessa se erityisesti tulee, että aina tulee lisäyksiä ja parannuksia. Niin, se on musta kauhean vaarallista, kun tuossa ihmiset aina käy kyselemässä asiakkaita, että ostasitko vai etkö ostaisi. Siis ilman, että on mitään. Lähetellään tämmöisiä Gallup-kysymyksiä. Ja nyt jos meillä olisi se tuotteistuksen lupausvaihe edes valmiina, että olisi myyntiesitys näyttää tai esite lyödä kouraan tai verkkosivut edes pystyssä, niin silloin sentään voisi niin kuin periaatteessa näyttää asiakkaalle, että se tuote näyttää, että ostat sä tämmöisen. Ja, kyllä. Ja silloin meillä on jonkinlainen Gallup-vastaus, jossa on jotain järkeä. Miten tuotteistamisessa kilpailijan kohtaaminen, miten se käsitellään tässä sun prosessissa? Sehän on yksi ihan semmoinen mielenkiintoinen juttu muuten, kun kysyt, koska mä aina haluaisin, että me tehtäisiin semmoinen kilpailijavertailu, että mitkä ne asiakkaan vaihtoehdot on. Ja sehän nyt ei tarkoita välttämättä sitä, että se on suora toinen yritys se kilpailija, vaan useinhan se on asiakas itse tai jopa se, että hän ei tee mitään. Mutta yhtä kaikki niin. Että me tehtäisiin tämmöinen selkeä vertailu, että tässä on tämä meidän vaihtoehto ja tässä on nämä muut vaihtoehdot ja miksi me olemme ylivoimainen tässä suhteessa. Ja tähän perustuu se törkeä lupaus myöskin sitten. Eli kun me selvitetään nämä muut vaihtoehdot, me voidaan sanoa, että me ollaan näin paljon parempia tai tässä on se ero, missä me... No sitten kun me mennään tähän virheisiin, eli jos ei tällaista tuotteistamista mietitä, niin mitkä ne tyypilliset virheet sun mielestä on, mitä yritykset tekee, kun lähdetään markkinoille? Semmoinen, jos sitä nyt sillä lailla kuvaisi, niin siinä saattaa olla hyvässä kunnossa kaksi asiaa. Toinen on se, että markkinointi puksuttaa oikein täysillä ja sitten se tekninen tuotteen osa on ihan hyvässä kunnossa jo. Mutta siinä käy jotenkin sillä tavalla, että me pusketaan sillä hienolla markkinoinnilla asiakkaita semmoiseen kauppaan, jossa on hyllyt tyhjänä ja vaikka siellä hyllyssä olisikin jotain, niin siinä ei sanota, mikä tämä tuote on ja mikä se maksaa. Eli tavallaan me tuhlataan rahaa siellä molemmissa päissä sitä prosessia ja siinä välissä on hirveä aukko, joka tekee sille asiakkaalle ostamisen täysin mahdottomaksi. Tässä on varmaan ihan oleellisia niin kuin näitä virheitä, missä tapahtuu. No miten sä tämän rajauksen niin kuin koet, että voidaanko me niin kuin jo tuotteistamisen rajata, että ei me nyt edes lähdetäkään koko maailmaa vallottamaan tai me ei lähdetä kaikille tätä myymään ja kuinka paljon tähän käytetään aikaa tuotteistamisessa? Mä pakotan ihmiset tyypillisesti tekemään sen ensimmäisen tuotteen yhdelle asiakkaalle sillä tavalla, että vaikka mä nyt tuosta aikaisemmin sanoin, niin totta kai sen täytyy olla yleistettävissä sen myyntipuheen muillekin, mutta se on paljon helpompaa, jos me valitaan ihan oikea henkilö oikeasta yrityksestä ja rakennetaan se ensimmäinen versio häntä varten, siis myyntipuheesta, ei nyt tuotteeseen kosketa siinä vaiheessa. Ja mun mielestä sä oot korostanut myöskin tätä sisäistä markkinointia, että se unohdetaan hirveän usein, me puhuttiin siitä jo aikaisemmin, mutta talon sisällä tuotekehitys tai myynti voi tietää myymisestä, mutta talon sisällä muut osat ei vielä niin oikein ymmärrä, mitä me oikeasti ollaan tekemässä, minkä ongelman me ollaan ratkaisemassa ja miksi ja koska ja niin päin pois. Että pitääkö paikkansa? Kyllä se kauhean usein on aika surullista kuunnella, että mikä se tuotekehityksen käsitys on siitä, että miksi me näitä asioita ollaan tietyllä tavalla tekemässä. Ei sillä ole välttämättä mitään tekemistä sen kanssa ainakaan, että mitä joku asiakkaan päättäjä siellä miettii. No niin, Jari, nyt projekti on viety aika pitkälle. Me ollaan myyntiesitteet tehty, meillä on tuotteistamista pohdittu talossa. Mitkä on ne sun mielestä ne tärkeät osa-alueet ja ohjeistus, jos kasvuyritys lähtee tuotteistamaan ja millä tavalla, mitä sä antaisit ensimmäiseksi niin kuin kasvuyritykselle tällä alueella? Mitkä on ne jutut? Semmoinen jälkikäteen katsottuna aina yksi hittituotteen tunnusmerkki on se, että johtaja myy. Jos firmassa myynti on
siis totta kai siellä voi olla myyjiä ja asiantuntijat myy, mutta jos pomo itse ei ole siellä myyntityön kärjessä, niin mä en ikinä nähnyt, että siitä tulee hittituotetta siitä paketista lopulta. Et se on ainakin yksi asia. Ja ehkä toisinpäin, että niissä yhtiöissä, missä johtaja on vahvasti mukana, niin on myöskin nähty valtavia hienoja onnistumisia, jos myyntijo tai toimitusjohtaja joka paikassa aina kertoo, kuinka hienoa tai jotakin meillä on erityistä. Niin, se muuten liittyy aika paljon siihen törkeiseen lupaukseen, että aika usein myyjät on sitä mieltä, että no he tämmöistä nyt kukaan ostaa. Ja silloin johtaja on tosi tärkeä näyttää, että kyllä ostaa. Että hän käy ne ensimmäiset kaupat vääntämässä, sen jälkeen kaikkien muiden on ihan mahdoton sanoa, että ei tätä voi myydä. No, muita asioita, jolla sä ohjeistasit kasvuyritystä, että johto mukaan sitten tämän projektin niin kuin toteutus. Niin kuin sä kerroit, että pari viikkoa olisi semmoinen, jos joku niin kuin tämmöinen nopea panostus, niin sillä jo pääsisi aika pitkälle eteenpäin. Pääsisi, joo. Ketkä siihen pitää ottaa mukaan silloin yhtiössä? No niin, se onkin muuten taas erittäin hyvä kysymys sen takia, että mä vieläkin näen, että kun tuotteistusprojektia ollaan kasaamassa, niin niille ihmisille on ihan väärä käsitys siitä, että ketä siellä pitäisi olla paikalla. Ja mä aina sitä selitän, että hei, no ensimmäinen asiahan on tietenkin se, että meidän myyjät on siellä paikalla. Koska myyjiä vartenhan me sitä tehdään, sitä projektia tai sitä tuotteistamista yleensäkin. Ja myyjillä pitäisi olla se paras käsitys siitä asiakkaasta. Ja tuotteistustahan tehdään keskinkertaisia myyjiä varten varsinkin. Koska se on ihan selvää, että hyvät myyjät ei tarvitse mitään ja ne osaa tuotteistaa lennostakin. Ja huonojahan, niin kuin kaikki tiedämme, niin niitä ei voi edes auttaa. Siis mikään ei voi auttaa. Siinä mielessä se on ihan turha heille mitään tuotteista. Ja se on se keskisarjan porukka, joita suurin osa myyjistä ihan tilastofaktisestikin on tietysti. Niin sinnehän sitä tehdään. Ja sen takia myyjien pitää olla siellä mukana. Sen lisäksi sitten totta kai joku asiantuntija, joka kertoo, että mitä me oikeasti voidaan tehdä. Ja sitten semmoinen viimeinen jäsen siihen ryhmään on se, että siellä pitää olla semmoinen päättäjä, joka ei koko ajan kysele muilta. Että me saadaan päätöksiä ladottua tiskiin. Niin, eli sen projektin aikana lyödään tiettyjä asioita lukkoon ja sovitaan, että näin tehdään. Ja otetaan vähän riskiä ja vähän etunojaa ja just noin. Okei. Okay. Entäs palvelupuolelle, niin kun, jos on ylläpito-organisaatio, pitäisikö sen olla mukana tässä tai palveluorganisaatio myöskin? Pitäisi olla, mutta sielläkin pitäisi ehkä olla enemmän semmoinen mindset siinä hommassa, että me ollaan tekemässä tässä tämmöistä vaatimusmäärittelyä sinne palvelupuolelle, eikä koko ajan pohtimasta, mikä siellä ei onnistu, näillä nykyisillä resursseilla varsinkaan. Että me ollaan enemmänkin asettelemassa tässä tavoitteita, että näin tämän homman pitää toimia, ja sitten se miehitetään niin kuin se miehitetään, että saadaan se homma pelittämään, eikä päinvastoin. Mutta tässä tuli oikeastaan pari kertaa se, että johto pitää saada tähän mukaan. Ylijohto myymään ja johto mukaan, jotta saadaan tehtyä niitä päätöksiä sen projektin aikana. Ilman johdon sitoutumista, niin tästä hommasta ei tule mitään. Onko tämä näin? Niin, tuossa. Se on näin. Mä joskus aikoinaan lähdin myymään semmoisia, tai menin myymään vahingossa tietämättömyyttä, niin semmoisia projekteja, joissa se päättäjä, johtaja ei ollut siellä mukana. Ja siinähän kävi monta kertaa sillä tavalla, että me tehtiin ihan hyvä paketti, joka tyrmättiin sitten jälkikäteen siellä nurkkahuoneessa. Koska siellä johtaja ei ollut sitoutunut millään tavalla siihen asiaan, eikä edes tiennyt, mistä me on revitty nämä meidän lupaukset ja muut. Ja sen jälkeen mä oon pitänyt aina huolen siitä, että siellä on riittävän iso tappi mukana siellä projektissa, tai sitä ei vedetä. Kiitos siitä, että olet mukana auttamassa suomalaisia yrityksiä kasvuun ja vientiin, ja toivottavasti me onnistutaan yhdessä tekemään sitä vielä parempaa ja vielä enemmän näitä onnistumisia. Kiitos, Jari. Kiitos itsellesi.